Pot. Chicken. Crazy chickens. Kato, tää on niin viksu tämä äiti. Se pyyhkii, kato tuosta välillä noita sahanpuruja pois ja näyttää, katos Marko, se näyttää noille poikasille missä on siemen. Mutta poikaset ottaa siitä sitten. Noin. Siitä sitten vaan syömään. I sell chicken. Tolleen se opettaa, kato, se näyttää missä on siemen. Se ensin pyyhkii jalalla noita sahanpuruja pois ja kato nyt ne tolleen oivaltaa nuo pikkuset. Ai noi on siemeniä. Mennään posviin katsomaan, tuolla on miniposvi. Ei kun emäntä jatkaa vaan opetusta siinä.